ensinnäkin laavaan. Sinä pääs sieltä pois. Nyt tein on vihroinkin mennyttä. Moi. Miten pääsit sieltä pois? Ja miten et kuollut? Tiputin sinut laavaan. Koska minä lensin, vaikka häntäni ovat poikki. Tai siis muuttunut. No, jos sun hännät on murtunut, niin miten sä lensit esiin? No, minä pääsin sieltä pois, kun söin tämän leivän. Miten sä lennät on leivän avulla? Tämä on taikaleipä, ja se on minun. Minä syön sen, niin minä yhtäkkiä vain lennän. Se kuoli! Täällä on vettä. Vettä? Siellä olisi laavaa. Ja sitten minä pystyn muuttumaan superiksi. Eli siis... No, mies on varmaan vähän eri värinen. Mutta superiksi minä pystyn muuttumaan vain syömällä köksen. Mä muutun superiksi vaan, kun mä hyppään. Noin. Sä et osaa lentää. Mitä? Jee, mun hännät parantui yhtäkkiä. Mä voin vihdoin lentää.